Oikeakki, mistä kempin tää tässä videon, etkin sanoa kun mä hoi, mä taisin sanoa hoi, no niin. Oi kaikki, mistä kempin tää tässä videon, tää pelomme Wordboxi, ja niin kuin näette, mä teemme tällaista, että nää kaupungot rakentuvat. Että toi tuolta nyt ajatte kaupunkeita, miten tylsä, ajatte hienoja kaupunkeita, miten tylsä, me ei pitää katsoa, kun ne tekee kaupunkeita, ei! Niin kun näette, nää on pommit täällä juuri nytten. Oukaan, sitä ei se ole aika paljon. Se oli paljon pommia. Oukaan. No ja sama! Mistä ei tarvitse elää kivaa elämää ilman pommeja? Mistä tässä on niinku tämä juttu? Katso! Näetkö ton? Tuo on mahtavaa! Ja ajatte täällä niillä niinku Battle Royale, kuka voittaa, saa kunnia. Palkintoa ja hauskaa elämän jatkoa. Niinku oikeat kaupunkisota jutut ovat. Ja sä ootte oikeesti päättää niinku kenen mistä se voittaa. Okei, sä ootte väittää mikä vaan näistä. Mutta tää paikka taitaa olla tuhottu, koska ne on pikkusaarella. Tai tää taitaa oikeesti voittaa, koska ne on pikkusaarella. Mut joo, mua on vähän se nyt tylsäisi mausi antoni ja vähän se kiva ja juttu niinkuin. Pyytäkää se video näistä itimäry! Ne tappoi mun ne luurangot! Te kettosivat. No katsotaan nää hitsiin nää henkilöt täällä. Tää on Poddu. Tässä on tää kaupunki. Tässä on tämä kaupunki täällä. Ja se kaupunki näyttää aika hienolta. Ei mitään erityistä. Tässä on tämä... Oh god! Toinen kylä! Leila teki toisen kylän täällä! Ja sitten täällä on... tämä valkoisen... vaikuset. Ja sitten tässä on tämä... on vaaleasinisen... ryhmässä. Vaan koskaan ne on saarella. Ja ne varmaan häviää. Ja mä oon kiltti. Okei, mä oon laittaa anta kaikille... yhden näistä kaikista. Okei, yksi näistä kaikista. Okei. Otetaan kaksi näitä. Boom. Ja niin kun näette, tossa on toinen kivi, mä annoin niille jo kiven. Ja sama, mä en antanut niille tollaista kiveä. Oh my god, tuo iso kivi. Oh, pieni kultaa. Oh. No, ehkä ensi kerran saatte isomman kullan. Tai et saa isomman kullan. Ette saa isomman kullan, koska tää on viimekin, kun annan teille kullan. Ai, kun sai joku kuningas sitten. Nice. Ja tää on tämä paikka, että annat tilveesi kultaa. Jaa, voi hauskat jutut tapahtuvat ihan kohta, mutta vaan ehkä antaa niitä kultoja. Ja sitten saamme vähän se laittaa hirviöitä, demoneita ja muita uskoja juttuja niin kuin... No joo. Oh my god, tornado! Tornado investoi, oh my god! Tornado todellakin inhoaa tota pikku saarta. Joo, tuo ihminen saa olla tossa pikkusaarassa. Tässä on näitä pikkusaaria täällä. Oh my god, tuo tornado! Jäävää, mitä sä teet tuo ihmisellä? Tapaisitko tuo ihmisen? Ei, hän on vielä elossa. Hän on vielä elossa. Hän on kyllä nopea. Siis ketterä. Oh no! Oh no, jäävää, mitä teet nyt? No! No, jätkäni! Jääpä, jos haluat oikeesti tuo eläin... Eikä pitäisi lopettaa tämä hullus. Oh god, ei mä tein lisää! Se taitaa olla hyvä asia vai mitä? Hyvä asia... mulle, että oh yes! Lila kaupunki vaan... Oh god. Mihin mä jäin kesken? Mun piti antaa näille juttuja vai mitä? Mun mielestä mä annoin kaikkia juttuja, en antoi kaikkia juttuja. Mut harhautettiin, okei? Okay? Mut harhautettiin. Älä huoli, mut ei enää harhautta. Aika nytten. Oh my god, tossa on muna! Tossa on muna! Vahva mielinen, ei voi tulla vihaiseksi. Ei voi sairastua. Oh my god, se on yksi helftiä! Nää kaikki nytten... rauhassa, niin kun nää kaikki... Oh, sot... Ouka. On sotti... Oh, sota. Näiden keskenä. Ouka. Oh, no.
Nää pinkit tykkää, jos näette nää punaiset jutut, se tarkoittaa, että ne on sodassa. Pinkki, lila on kolmen kanssa sodassa, ja vihreä tarkoittaa, että ei ole sodassa. Mutta on lisää ihmisten kanssa sodassa, lisää kaupunkien kanssa sodassa. Niin kuin mä halusinkin. Mitä täällä tapahtui? Ja miksi saa lapsi on tulella? Kunnianhimoinen, aika huono lapsi. Kanssa tämä vähän se lisäjuhto, mitä voisin mä antaa niin kuin... Ei tehdä liian helpoksi niin, okei? Okay? Niin kuin niiden paikassa pitäisi olla jotain, joka estää niiden... Joo, tää on niinku happokaiseri. Joo, se laittaa happoja. Anteeks, mä laitan sen hapon juttu pois. Katso, laitettu. Mä haluaisin laittaa... mikä tää juttu on? Mä haluaisin testata jollekin. Kuka on kaksi vahvin? Liila on. Hei Liila, haluatko sä testata? Onko se tappamassa mun kanojani? Jos tapatte kanoja! Oukkaa, nyt mun pitää katsoa tätä! Oh my! Joo, se ei ollut minä. Se ei ollut... Oh my god, se oli vahvaa. Mä tykkäsin siitä. No ei, laitetaan vähän sen hauskaa. Näin jätkillä. Vähän sen hauskaa näin jätkillä. Vähän sen matoja niille. Notka teidän matoista, loserit! Tää on niin hauskaa olla Jumala, että voin antaa niitä kärsimystä. Ilotulitteita. Kaikki tykkää ilotulitteista. Ilotulitteet on mahtavia. Kaikki tykkää niistä. Sen takia ajan mä nytten... täyttää niitä. No ilotulitteet! Meoksi! Fiu! Fiu, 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 fiu. Jee! Tää tuli palo. Ne ajaa sama. Ne taitaa... Tiedätte, kaikki taitaa järjestöä. Hei, täällä ilotulitteita! Emme välitä... Maija, okei, onko kukaan sodassa vielä? Onko Liila sodassa? Liila ei ole enää oukkaan, nuo nyt sodassa. Jotuvassa ne voi tehdä veneitä. Tuo on vaan kiinnostavaa. Jos te näette tämä juttu tässä, tässä on kaikki ne jutut, mitä ne on keksinyt. Niin kun ne voi keksiä niin kun veneitä jossain vaiheessa. Etkin pitää. Jotkut... Paljon juttuja tapahtuu. Hetki. Paljon juttuja tapahtuu. Oh my god, mitä tapahtuu täällä? Oh my god, mun pakko keskistyä. Oh my god, mitä täällä tapahtuu? Mitä te teette? Ne taistelevat, on sodassa. Daa, ne on sodassa. Tietenkin ne taistelee. Niinku taistelee, koska ne on sodassa. Ne on sodassa, ne ei keskenään. Älkää taistelu, olkaa iloisia. Täällä on... Ilotulitteita! Nauttikaa ilotulitteista! Ei se toiminut. Me tarvitsemme isompia tulta, että voimme... Isompia tulia! Katso, ilotulitteet! Tykkätkö... Oh god! Joo, mun mukaan. Okei, mitä tää juttu tekee? Okei. Se oli tylsää. Mikä tää on? Tää on... lämmin juttu. Mikä tää juttu on? Tätä täytyy laittaa kylmyyttä. En mä tykkää kylmästä kuin kuumasta. Tykkäämme geysereista. Tykkäämme paljon geysereista! Muuten se on teidän syytä, jos se osuu teidän... Oh my god, toppa... Se mato on vieläkin täällä. Se mato on vieläkin täällä tekemässä damagea. Tää on vieläkin sodassa. Nää ihmiset on vieläkin täällä. Onko kukaan tehnyt vielä niinku sellaisia veneitä vielä? Ei, okei. Onko joku just... Tää jätkä tässä tappoi kuninkaan! Wow! Hetki. Sä oot väärässä...
paikassa! Etkö sä oot väärässä kaupungissa, jäbä? Eikö tää on musta kaupunki? Mustille ihmisille. Musta vaate ihmisille. Onko tää edes oikein kaupunki? Etkin mä oon niin... Tää on niin outo, okei. Tästä saatte kun te... Teette outo juttuja tän kaupungille. Miksi te pitää noin? Nyt mä oon vihainen. Nyt... Ouu, tuo oli... Se oli vahinko. Mikä tää juttu on? Oh, mikä tää... Ouu! Mä voisin kokeilla, mutta mä en aio. Mikä tää juttu tekee? Sormi. Mitä sormi tekee? Oh, sormi poistaa juttuja. Okei. Mä tein jotain hauskaa nyt. Okei, tein jotain hauskaa näille ihmisille. Okei. Mikä tässä... Mitä sä teet, kuningas, täällä? Mä oon halikki tulella. Mikä loseri, halikki tulella! Mikä loseri, katso! Halu loseri, ketä halikki tulella! Jaa, no ahmatti. Okei, ahmatti ei kiinnosta. Hei ihmiset, haluatko te vähän sen leikkikavereita? Joku on leikkikavereita? Olkaa hyvä, nautitko te leikkikavereita myös? Ootte valkoisissa, nauttikaa lumiukoista, ootte valkoisia ja nauttikaa te ongelmasta. Ja näin jatkat niinku hiilaa niitä, enkä tykkää sitä. Siis te saatte mieluummin paljon näitä jätkiä, olkaa hyvä, te saatte kaikki asiat mitä te haluatte. Ja mitä voisi auttaa näitä jätkiä? Yes! Yes, meiläispesiä! Yes! Mä en tiedä miksi esteis niiden hyvin voi... voittosta, mutta... Ja sama! Mä voisin tehdä jotain kiinnostavaa nyt, niinku joku kiinnostavaa, jota... Yes! Mä sain kahvia, okei! Okay. Sellainen laavapilvi, laavapilvi, yes. Laava! No niin, laitettu. Okei, tuolla iso... Okei. Sori. Sori! Joo, musta kaupunki on kyllä... Oh my god, musta kaupunki! Ei! Musta kaupunki on vaarassa, niinku oikeesti. Oh my god, musta kaupunki on vaarassa, ei! Musta kaupunki! Älkää tappako lapsia. Te tapatte musta kaupunki ihmisiä, ei! No, jos te olette mustalla tiimillä... ai, tää on vielä musta hetki. Miten musta jätkät meni sinisten ohi? Että pääsi... Blondit. Mä tykkään blondista. Oh, tossa on vähän lava. Lava. Ketä mä laittin siis lavan? Kiva uhrauksia. No niin, piraja-aika. Käytä pirajoita joka puolelle. Ei aika tappa kuin pirajoitani! Oh, te teitte pahan virheen. Toi piirre! Sori! Ouka! Mä olin lapsi keskellä kaikki! Katsovat lapsi! Joo, lapsi on vaarassa. Joo, hei kahvia! Mitä kahvi tekee? Kahvi tekee, että pystytään näitä uusia juttuja paremmin ja nopeammin. Ouka! Ouka! Oh my god! Mun kaiserit! Hei! Kaiserit. Ja sama voi ottaa vaan laittaa vaan uusia kaisereita. Ei oo niin väliä, voi olla aina uusia kaisereita. No niin. Mun hienot kaiserit on niin hienoja. Muistakaa, että kuolkoa. Kuka pystyy elämään kaisereiden kanssa? Elä sä elätteet kaisereiden kanssa, okei? Okay? Yrittäkää selviytyä kaisereista, että pärjät. Se on yksi isku. Jäpä, väistä kaiserit! Jos haluatko väistää ne kaikki kaiserit, mä ihmettelen. Hän tekee sen, hän pääsee! Hän pystyy siihen! Sä pystyt siihen! Tuossa on vaan yksi... Ouk, tuo jatki just kuoli kaiseri, mä oon... Sä selviydyt, sä selviydyt! Joo, unohdahan ei selviytynyt.
Mitä tää on, sori, pärjää? Onks tää, viedään ne ihmiset mukaan täällä, niinku oikeesti. Teidän polku, onks tää puinen polku, että kaikki ihmiset... Tää on vähän se työssä, laitetaan, että kaikki on sodassa. Kaikkien kanssa. Oh yeah. Joo, valensidesit kyllä häviää. Ota selvyyteen näistä lumiukoista. Nice. Tässä on vähän lehmiä ja lampaita. Ja lisää valkoisia juttuja teille. Ja pingviineitä. Mä rakastan minun pingviineitä. Pingviit on mahtavia. Mä rakastan niitä. Katsokko tässä sepä pingviini se on. Eikö siellä ole tämmös yksi susikin? Ja tässä on lemmikkoira. Hei, mitä te teette? Älkää tapaako teidän lemmikkoira? Tapaatte teidän lemmikkoira? Ei, tää on, hei, tää on lahja. Hou, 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 robottijoulupukki. No joulun tuossa saatania kaikille hienot lahjat. Te kaikki saatte hienoja lahjoja. Olkaa hyvä! Tuo paras. Kuningas juuri joulupukki tappoi kuninkaan! Joulupukki, sinä nero! Minä en lopeta. Tää on hauskaa tää peli. Tavoitte laittaa peli puoleen puhelimesta tai tietokoneesta. Oh my god! Parkon lumikaupunki! Oh my god! Kaikki räjähtyy! Jos mä oisin teemme, oisin... Joo, älkää liikkuko, oh my god! Mitä te olette elätä saaressa? Onko? Liian ihmiset tulee tuon niiden luo! Hetki, ei! Mun saa ne jätkät! Mä olet noin sodassa. Joo, kaikki on sodaa, kaikki kanssa. Miksi ette vaan tapa heidät? Tää on tylsää, ei tapa toisiaan. No, vaan yksi keino ratkaista tätä. Ja mä en tiedä mikä se on ratkaista tätä, kun tää on niin tylsää, ne ei tapa toisiaan. Okei, nyt te meitte liian pitkällä, okei. Ja sama, paippuut ei haittaa. Noi, tapatko toisianne? Noin, nice. Nyt te tuotte oikeesti nauttia toisistanne. Johan tykkänä, Johan ruma, joo, hieno. Hyvä hänelle, hyvä juttu hänelle. Miten se sininen maailma pärjää? Tykkäskö meidän... Onko meidän mustien jätkin kippuun? Ja niiden kananmunan! Älkää tappako, älkää lyökö sitä kananmunan, okei? Okay? Jätä kananmunan rauhan! Kiitos. Mitä? Oh my god, tornado! Tornado! Miks tornado aina menee mustien jätkien kippuun? Tornado, sä missä sit tornado? Tornado, tuu, joo, me tonne. Joo, me tonne. Me tonne, pääsen tonne. Tää tornado on aika tyymäni kun... Pulataan geyseri, noi kaikki tykkää geyserista. Ja täällä on. Kaikki tykkää geysereista. Ai katso toinen mainos. Musta muurainen, kiinnostaa. Haltia, haltia. Kosta mitä haltia tekee? Kokeillaan. Niin pitäis tehdä kaupunkeita. Haltian pitäis tehdä kaupunki. Oh my god! Ne valtasi vaalea sinisen, mä vasta huomasin. No mä yritän niinku laittaa niinku nää... Okei! Mun haltijat! Ei! Haltijani! Ei! Tappuin mun haltijani! Mitä te tekitte tyhmä kaupunki haltijat? Okei. Selvä. No nyt te voitte tehdä tyhmä kaupunkin!
Ilman tee puita, koska mä en jaksaa laittaa puita. Hitu yks pup. Oi selvetty kaipa. Tapa kertoa kauniilta. Laitetaan vähän sen matoja. Okei, okay, vaan vähän sen matoja. Juuri sopivan verran! Sitten laitetaan vähän sen joulupukkia. Niin kun mä uetan näin ihmisen kuvat. Mä uetan yks voitto, koska tää menee liian kauan. Tää menee vaan liian kauan. Mä alan hermostua. Mitä tää tapahtui? Ja näin ihminen... Koningas! Se on se sama koningas, joka leikki tulella! Ja hänellä ei oo kotia! Koska se koti on tuottu. Mä oon tosiaan sen kodin. Ja tuomaan surullista. No jossa mä en saa yhtään. No niin. Laitetaan, mitä nää jätkät ovat? Tykkään! Laita lisää näitä! Jee! Yeah! Sitten laitetaan näitä jätkiä myös. Mä en tiedä mitä nää jätkät tekevät. Aika taistelu alkaa! Auttaa taistelu! Aika ei kuningas juokse! Juokse kuningas! Mikä taistelet? Oh, hän tappoi nuo! Oh my god! Vahva! Siniset on vieläkin täällä yrittämässä voittaa. Mitä tapahtuu täällä maailmalle? Miksi tämä maailma ottaa niin rumalta? Siis miksi tämä maailma ottaa niin kaunilta? Mä tein niin hyvää työtä! Mikä tää? Mä tuon taloja. Tää on lapsia! Oh my god. Mitä hissiä on? Haluan vaan 5-vuotias ja hän kuoli. Etkö yhdessä oli? Oh, nyt on kuoli. Haluan vaan 5-vuotias ja hän kuoli. Kuka sinä olet? Ei voi vihaa, okei. Hän on 2 vuotta. Hän on 3-vuotias. Katso näitä työläisiä. Mitä sä teet? Minähän menen kimppuun. Oh. Mä menen mun etikkarin kippuun! Mitä sä teet? Jäbä! No, joupukka on toteut lahjoja! Tää on lapsia, mutta ne ei saa ruokaa täällä siis. Hän on lihava ja tyhmä. Hei Bob. Kiva nähdä Bobia tässä pelissä taas. Sitä on petollinen. Noi Bob, mene sekelle Bob. Nää on sottilussa Bob. Oh, Bob, varo! Okei, hyvä. Bob on vierossa. Mitä haltijat pärjää? Nää ne pärjää hyvin. Mitä nää jätkä pärjää? Jättä pärjää hyvin. Hyvä, te päätte myöskin hyvin. Te kaikki päätte hyvin. Tätä on niin kaunia tämä mappi. Niin kun mulla on pakko vielä... Viimeistellä tämä mappi vielä vähän. Mitä vähän se niinku... Mikä tää juttu tekee? Oh! Tuo on kaunista. No niin, mä laitan random paikalle! Oh no! Sorry! Oh! Hei, tää kuningas! Se Bob on? Bob? Olisiko vielä Ei, Bob kuoli! Ei ole sama, en välitä Bobista. No niin, joku random paikkaan! Ja... Oh no! Lia kuningas! Liilan ihmisten kuningas. Mä kisailin. Sitten boom! Tänne paikkaan! Ok.
Okei, sitten me jätkä. Tee paikkaan! Paasia! Oukkaa! Hei, hei, ainakin hän on vielä elossa. Hei, toinen mainosaika. Joo, elävät puut. Oh my god, mä rakastan elävät puut. Elävät puut! Vaan yksi puu. Taistele, puu! Taistele! Mä haukko hoittaa roikärmeitä. Te tapoitte minun puuni. No, voi laittaa lisää puita tänne. Oukka, väärä! Sui vahinko. Anteeksi. Se oli oikeasti vahinko. Mä en tehnyt sitä halta. Oh no. Hei, tässä on ainakin kahvia. Joo, kahvi on hyvä teille. Kahvi on hyvä teille. Yes! Yes! Tapatkaa nuo ihmiset! Yes! Yes, hyvät puut. Hyvät puut. Yes! Hei puut, voitko teidät tulla? Kiitos. Joo. Kaikki liilat ihmiset saa mennä ja puiden luo. Se mun on Go, se mun nimi on Go. Joo, mun puut yrittää valata maailman, siis joo. Mun puut yrittää valata tämän maailman. Mene puut, mene, valta maailma puut! Mä näytän kultaista. Tipu! Kokoakkoa. Tuo on tyhmä nimi. Tuo tyhmä nimi Tipulle. No, ihmiset kuoli nyt enää. Joo, ihmiset kuoli. Nice. Hyvä. Ihmiset kuoli. No niin, missä on lisää ihmisiä, joita voin tappaa. Siis tuhota. Ovan. Mä tuhoan nuo haltioista. Emme välitä noista haltioista. Tuhoavan ne. Mä sanoin, että tuonne! Kiitos. Ja oh god, kuka teki näin iso sotkun tänne? Ja miksi on niin kaunista sotku? Eikö pitäisi tehdä uusi elämä? Joo, uusi elämä. Tehdä uusi elämä näin ihmisille. Uusi elämä näin ihmisille, että ne voi vaan kuolla uudestaan! Joo, laitka pyykkytä viestistä käsittää tästä videosta ja joo, tiedätkö kanavaa ja joo, mä oon Mr. Genfin ja mennään edes videolla! Jee, ilot tuli teittää. Jee, mä tykkään ilot tuli. No, viimeistä tää maailma. Mun kaikki puut on kuollut. Mä oon surullinen nytten. Ja nyt mä en halua, että tää maailma on enää olemassa. Siis heippa maailma! Kaikki tuhoutuu! Yes! Kaikki on pakko tuhoutua. Onko kukaan vielä elossa? 6 eläimet jäljellä. Mitä sä oot vielä elossa? Miten sä selviydyt? Hetki, mitä on sel... Miten sä selviydyt? Hetki, mitä? Miten sä selviydyit? Jes, kuole! Oh, tuo peli on niin hauska, mä voin jatkaa tätä pelaamista. Ja oikeastaan, muiksi oiksi tosi hyvä idea. Ei tämä idea. Ei tulla nyt tämä idea. Vaan tällainen. Peisaari. Jos on puita. Ja ihmiset yrittää selviytyä tässä saarella. Mutta ne ei voi mennä postissa saarelta, koska... Te tarvitte tietää miksi. Jos ette, te tiedä. Mutta te tarvitte oikeasti sitten tietää miksi ei saa mennä postissa tyhmästä saarelta. No joo, ihmiset, ootko te vielä elää tässä saarella?
jos on karhuja. Joo, mä saan, jos on karhuja. Tykkätkö tästä ihmiset? Se taisi olla ei siis, mä vaan tain vaan tappaa ne kaikki karhut. No niin, karhut. Pitäkää uskaa pirajoiden kanssa! Nyt mä en hau pirajoita, nyt mä inhoan pirajoita. Hoita pirat heipivät. No joo, latka peukkuja tiedät mukaan. Ja joo, mä oon Miss Genfin ja mennään edes videolla. Ja tänään on jo yksi tosi hauskaa. Tässä on tämän uusi kolikko, joka tuo apua. Miten täällä on maailman väkiluku? Kuka ihmis on tää elossa vielä? Tää vielä pari pirata joo, mutta kuka ihmis on tää elossa? Ei pitäisi ikinä kysyä kysymyksiä, koska Thanos! Koin? Oh, sorry, et ollut onneksi. Joo, tiedätkö, kanava on Miss Genfin ja mennään tässä video. Heippa!